I'm here in the south in forest picking mushrooms. Moikka. Täällä Itellän metsässä keräämässä sieniä. Löytyi niin komeat kannon käävät, että oli pakko ruveta kuvaamassa. Eikö ole hieno? Nämä on toinenkin vanhempi. Ja sitten on uusi ja pieni. Mutta tuo on niin kaunis, siinä on tuonne punainen reuna. Ja valkoinen tuo pohjaus. That's beautiful. I will make a short video of it, so I found out what it is. Joo, täällä. Tässä metsässä on jo kanttarelle ja vähän kerännyt ja sitten täällä on aina ollut noita haaparouskuja. Yksi. Siinä yksi. Mushrooms and berries here. I have already picked some chanderelles. From here. Blueberries. Mustikoita on ollut, mutta ne on varmaan nuo lähiseudun asukkaat niin hakenut jo pois poimin. This forest is familiar because I was very little when I was first times here in childhood. Joo, nää on niitä mun kotimetsiä nämä. Missä lapsena kävin paljon leikkimässä ja lehmiä. Lehmiä etsimässä, mikä ne on mennyt. Ja sitten osa noista kuusista, niin on minä olin mun papan kanssa istuttamassa niitä. Ja siinä kekomuurahaisten keko on tuhottu varmaan joku. Elukka tuhonnut taas sitten joku mettäkone mennyt päältä. Ottaen ensinnä sieniäkin jo käydä poimimassa täällä ihmisiä. Tuolla on noita Jääsjärven rannan mökkejä, niin on varmaan jo aikaisemmin käynyt mökkilästä. No siinä on kanssa netti kantokääpä. Wow. Joo. Semmosta täällä tänään. Tässä on täällä pari viikkoa täällä etelässä kesämökillä. Puut kasvaa täällä tosi nopeasti verrattuna Pohjois-Suomeen. I'm here in South Finland in my summer cottage, so this is a different forest than in north where I live. Yes. Blueberries. Nice. Siinä on mustikoita vielä. Kyllä noista vielä jotain voisi kerätäkin. Ei ne vielä ole niin pahaksi mennyt. Melkein tykkään enemmän noista
vanhentuneista mustikoista kuin ihan niistä sellaisista, mitkä on puoli raakoja. Aika paljon. Voisi tulla vaikka keräämään. Semmosta. Semmosia kuulumisia täältä Etelä-Suomesta. Tai en mä tiedä, onko se Etelä. No mulle se on Hartola. Mulle se on Etelä. Okay, I continue. I try to find some more mushrooms. So, bye for now. See you later. Joo, yritän vielä tuossa noita haaparouskuja etsiä vähän lisää ja sitten menen taas takaisin mökille. Olen tässä kävellyt jo monta kilometriä. Okei. Okay. Bye. Moikka.